Ok, antaa mennä. Sitä haluatte mennä kaistaa, menkää kaistaa. Yritätkö kerttuu? Uudestaan. Kokeillaan. Eikö kahdesta? Näkee, mitä täällä on. Vähän näkee, että mitäs täällä tapahtuu. Mie me edes pitää tonne ylös. Täällä saa olla joku salareitti täällä. Perse. Se näkee tähän. Miestä ei nähnyt. Joo, täällä on hullu salareitti. Onko toi ees salareitti? Salareitti peruttu. Tää talos. Tää on kyllä ihan perseestä, koska täällä on niin vitusti jengiä. Pitääköhän tää... Ouu, täällä on blueprint. Työtä. Kyllä. Tuleeko 6000 jengiläistä? Jep. Ai vittu, täällä on vitusti porukkaa. Mut. Löysin blueprintin. Legacy Hood. Aa, me löytyy se viimeksi. War Pokemon players and put them into a tournament. Okay. Sitten jossain tuolla. Ei vittu, tää jäämä tulee tänne. Ah vittu, tää jäämä ei tuu tänne. Ah vittu, se jäämä menee tohon eteen. Mä teet tälle sängylle jotain, noin. Message left. Ok, voidaan escapea. Laitan tänne aukon. Tää vaikutti paljon helpommalta kuin se toinen. Missäs tää on? Tossa. Tuossa on akka. Nopee. 3 minuuttia. Nopeassa. Se toinen oli vitu vaikee, sit toi oli tommonen. Jep. Musta tuntuu, että toi hakkaa jo vitu paskempi liittolainen. Joo. Ei kannata sotkeutua